tuo se viikonloppu menee talleen, niin tästä niin säkaan yksin kotiin. Isäntä on reissussa kylässä ja hoitelee sitä viikonloppuun. Ei se edes huomannut, että siellä on joku oikeassa. Oi jumaliutsi. Kato nyt, se oli siinä. Se on niin vaarallinen. Voi pientä. Joo, hän on nuori, kovin nuori. Hän on nuori. On 6-vuotiaaksi kääntyi tänä vuonna. Joo, ja teki siis niin alas. Hän tuijotti viimeksi juuri. No niin, kyllä mä sen hyvä. Joo, ja näkee sen jälkeen siellä polkella. Siellä oli aika paljon esimerkiksi se oli 3 jalkaa. Ei. No ei se kierre. Oi, hyvä Jonne. Hän pelastaa sitten välillä. Tulee sitten siihen niinku sinne niinku lehmälään menevälle tielle. Ei me löydetä. Katsotaan, sitä menee saareen. Sieltä tuli pudotus. Eikö se siis toinen? Hyvä Sini! Hyvä Jonne!